Niin, iltaa. Meinasin unohtaa tän homman. Nyt mä katson tällaista leffaa, se on kesken. Kesken. Ja ihan kun tässä näytti olevan näyttelijänä mukana Samuli Edelman. Ihan se oli, ihan kun se olisi ollut mukana. Tai näytti ihan sen näköiseltä tyypiltä tässä yksi, mutta joo, se on nyt kesken. Tämä on kesken. Sitten meinasin unohtaa, että Mä hain aamulla postipaketin. Mä näsin sen nyt unohtaa, kun tässä on muutenkin hässäkkä. Sitten mä oon unohdellut nyt noita vedenpaine aamulääkkeitä. Mä oon niin jotenkin hajamielisesti unohdellut ottaa. Mä en tiedä mikä on, että mä unohdan sen vedenpaine, aamuvedenpaine lääkkeen ottaa. Jo kaksi kertaa mä oon unohtanut, kaksi päivää. Niitä ei saisi jättää ottamatta, niin nyt tarkkaavaisuutta pitää huomenna olla aamussa. Mutta joo. Nyt lähdetään tämmösen paketin perään. Kävin sen aamulla hakemassa tossa. Mutta meinasin nyt unohtaa, että mulla on postipaketti. Mä en edes muistanut koko pakettia, perkele. Tai en muistanut koko pakettia. Että mä olin tämmösenkin hakenut aamussa. Mulla ei käynyt harmassakaan solussa, että muistanutkaan, että ai niin, mä hain sen postipaketin aamussa. No veikataan se nyt auki ja katsotaan mitä on syönyt. Tää on joku, tästä tehty tällainen kirje. Otetaan kirjeen nyt ensimmäinen kirje. Saa. Ja pitää lukea videon. Hei Niilo 22, terveisiä täältä Kokkolasta. Ensinnäkin isot kiitokset sinun videoistasi. Arvostan suuresti, kuinka ihan hyvin sydämeltäsi haluat ilahduttaa meitä jakamalla sinun elämääsi. Kyllä tuo ihan työstä käy, että ne, jotka sinulle jatkuvasti aukovat päätään, että sinä et käy töissä, niin voivat tästä lähtien sanoa, että käy, että kyllä videon tekeminen ihan työstä käy. Olet viihdyttävä versa ja sinun tubettamisesi katsoo mielellään raskaan työn jälkeen silloin, kun aika käy pitkäksi. Et mielellään et mielistele ketään, vaan silloin kun on huono päivä, niin annat sen kuulua ja se on ihan oikein. Sellaista tupesta jaksaa seurata. No, jatka sinun kuvaa. Jotka sinun jatkuvasti arvostelevat eivät itse elä yhtään sen parempaa elämää kuin sinäkään. Suoriudut elämäsi hyvin, peset pyykkiä, teet ruokaa ja hoidat asioita, ei enempää kukaan aikuinen pysty. Se riittää se, että sinulle naureskellaan on toisaalta hyvin tahtonaistakin nauramista. Olethan sinä huvittava persoona. Haluan sanoa sen, että pysy muuttumattomana. Suosion määrä on huikea ja meitä sinun faneasi on myöskin aikuisia. Viihdyttävämpää sinun päiväsi on seurata, kun jotain typerää sarjaa telkkarista olet tai tavannut puhumaan ja sanotasi tarttuvat omaankin puheeseen. Se, että YouTubessa saamasi lahjoitukset vaikuttavat sinun saamasi tuki on niin mielestäni ihan perseestä, sinä voi sille vaikuttaa, mitä siellä joku lahjoittaa. Ja lahjoitan itsekin sulle vähän toimintarahaa ja kahvia, jotta jaksat jatkaa urallasi taas eteenpäin. Eihän yksi asia, joka voisi neuvoksi antaa, on, että onnea
voisit kohdella paljon ystävällisemmin. Yritä ottaa onni vähän paremmin huomioon, sillä hän pitää sinusta todella paljon, eikä voi sille mitään, että puhe on sellaista kuin on. Laatikossa on symbolinen pokaali, merkiksi siitä, että sinä ansaitset jotain tuosta tupettamisesta. Oikein mahtavaa kesää sinulle. Ole ylpeä itsestäsi ja voit haistattaa pitkät paskat kaikille mollaajille, jotka sinua haukkuvat. Tämä oli kaikelta meiltä sinun faneltasi. Kiitos todella paljon. Nyt joo, kiitos kirjeestä. Olipas mukava kirje. No just. Mä just join tällaisen naamariin. Presidentti Code Lepel. Nyt niitä on taas 2 kappaletta. Mä just vetäisin jo yhden tällaisen presidentti Code Lepelin naamariin. Tossa nyt niitä on 2 kappaletta. Huhhuh. Tää on vähän postissa rähjääntynyt, mutta ei haittaa. Täällä olisi tällaisia hauskoja keksejä, missä koira hymyilee. Ihan loistavia, mä nyt vähän postissa vähän rikki, mutta ei haittaa. Sitten tätä saa sokoaakkoset. Oho. Kiitos näistä. Mä voinkin viedä näitä. Tästähän me saadaan hyviä nameja. Mä vienkin ne huomenna eteenpäin, niin me saadaan maistaa kaikki siitä sitten. Ja sitten täällä on. Jes. Mites tää toimii? Mites tää homma toimii? Tää on vaan tämmönen. Hieno. Tää on hieno. Kiitos. Hieno pysti. Kiitos tästä pystistä. Ja niin kuin sä sanoit sitten, että toimintaseteli luikahti, niin Oi. Kiitos tästä tästä näin. Se on. Kiitoksia. Erittäin loistavaa. Kiitoksia kovasti. Paketti oli huikea ja keksitkin on loistavia, vaikka on vähän ränsistä. Paketti on vähän kärsinen näköinen paketti, mutta ei se menoa haittaa. Keksit on, mä oon joskus maistanut näitä. Olen joskus näitä. Jaanaa just näitä. Just näitä hyviä keksejä. Mä oon syönyt näitä, yksi on rikki, mutta on vähän mennyt tää paketti, mutta ei haittaa yhtään. Nää on just näitä hyviä, missä on näitä erilaisia kuvia, näitä hyviä. Tässä on nämä erilaiset nämä. Oliko tässä nyt noin horoskoopit? Joo, nää on ihan loistavia keksejä. Avataan tästä vähän tätä pakettia näin. Otetaan täältä keksi. Oletko maistanut tällaisia keksejä? Minä olen. Mä muistan nää. Joo. Nää on hyviä. Nää just suussa sulla vielä. Keksee vaikka vähän mennyt paketti pilalle. Vähän paketti on kärsinyt, mutta ei se menoa haittaa. Loistava paketti. Joo, mä lähdin unohtaa tän paketin, kun tänään tuli tää paketti. En mennyt muistaa, mutta kiitos paketista ja kiitos vielä presidentti Cold Level. Voin todistaa sen teille vielä. Todistan sen teille vielä tähän videolle, että tässä on paketti, mikä on juotu presidentti Cold Level. Paketti on juotu ja sitten
aina kauniimpi. Nyt niitä on taas kaksi presidentti Gold Labelia. Kaksi. Kiitoksia. Ei muuta kuin oikein mukavaa kesän jatkoa teille kaikille. Hyvää tiistain illan jatkoa. Mä luikahdan jatkamaan leffan loppuun ja lähden nukkumaan tän jälkeen, kun tää on katsottu. Kestää 13 minuuttia, eli kaikki 2-tuntisia nää leffat. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneille.